hakin sulle suojaksi vihdoin jotain musta koskettaa ihoasi ovellasi jälleen seisotaan. Et mua sisään pyydä, aiot mennä nukkumaan. Tää saa, sä et tahdo paljastaa. Sinä odotat oikeasti, kenelle sun ovet aukeaa. Aiot kasa maailman loppuun asti, vain odottaa. Ketä sinä odotat oikeasti, miksen sulle totta olla saa? Aiotko sä maailman loppuun asti, muut unohtaa?